Hyvät ystävät, katselijat ja kuulijat, median huomio on nytten Hakkaraisessa, että tärkeimmät asiat unohtuvat. Muun muassa nälkäjonot saadaan unohdettua sillä aikaa ja kaikki tämä lisääntynyt rikollisuus ja huumekauppa, kaikki saa vapaasti rehottaa ja kaikki muukin tällainen, niin media on käytänyt huomioon nyt Hakkaraiseen, että tarkoituksella käännetään huomio pois tärkeimmistä asioista. Näin se menee, ei muuta.